Mitä se Rex opettaa nyt? Eikö se opeta meidän biologiaa? Voi olla. Ootteko te kaikki tehnyt läksyt? Mä oon ainakin. Mä en oo tehnyt. Onks täällä edes ketään? Täällä on valotkin poissa. Mikä tota vaivaa? En mä tiedä. Juoska! Seuraavaksi vielä. Ei taida seuraa. Soita poliisille. Okei. Liedon poliisista. Jokke tässä terve. Meidän Rex on muuttunut mutantiksi. Selvä, tulemme paikalle. Se oli nyt vähän jotenkin epäselvä, mutta siellä oli joku rehtori muuttunut mutantiksi. Käydäänkö katsomassa? Joo. Liedon tietotoimiston uutisia. Liedon koulun rehtori Pentti Vaaksa on muuttunut mutantiksi. Hänen on havaittu jahtaavan koulunsa oppilaita niin koulun sisä- kuin ulkotiloissa. Juuri tulleen tiedon mukaan rehtori Vaaksasta on tehty havainto myös läheisellä metsäalueella. Mutaation tyypiksi on varmistunut kromosomistomutaatio. Rehtori Vaaksan tapauksessa kokonaisia kromosomistoja on kehkeytynyt lisää useita kappaleita. Lisäksi kyseessä on mitä ilmeisimmin kääntymämutaatio. Ja muihin aiheisiin. Tekö soitte poliisit? Joo, täällä on hirveä mutanttirehtori, joka kulki tuohon suuntaan. Selvä, me lähdemme selvittämään asiaa. Tässä on jotain todella hämärää tekeillä. Niinpä. Mennään tutkia se rehtorin toimisto. Odota, mikä sulla on hätänä? Älä tule tänne! Hätätiedote Kantaliedon talousalueelle. Alueella on havaittu useampia mutantteja, jotka tartuttavat kantaväestöä tarttumalla heihin vasemmalla kädellä. Asukkaita kehotetaan pysyttelemään sisätiloissa. Ja muita uutisia. Lietolainen teollisuuspohatta Hugo Richman on saanut valmiiksi linnansa uuden lisäosan. Lisäosaa voi käydä ihailemassa Richmanin kartanon mailla etäältä. Mahtavaa. Se rehtori ansaitsi sen, kun se aina söi siellä koulussa niitä kirottuja banaaneita. Meni hermot sen kanssa. Kyllä se nyt on ihan ansainnut tuon myrkytyksen. Mua! Ha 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 ha!
Tuolla se on. Parasta laittaa nämä hanskat, ettei meille tule tartuntaa. Siis mitä siellä koululla oikein tapahtui? Apulaisen kertoa. Entä te teit eilen, kun sä Ei tässä tule mitään. Anna tuo banaani, jos sillä on vaikka nälkä. Jaahas, eiköhän sitten lähteä nukkumaan, kun huomenna pitää herätä aikaisen kouluun. Näköjään banaani parantaa tästä mutaatiosta. Lähdetäänkö heti kertomaan muille? Älkääpäs hoppoilko, tytös. Jospa niistä ei kerrota kenellekään. Kattokaa. Eikö toi Richman olisi muki? Taitaa olla. Mennään sinne tehtaalle katsomaan mitä... Oota, mä yritän miettiä. Mennään sinne tehtaalle tutkimaan tuo asia. Just mä niin sanoinkin. Mennään. Liedon tietotoimiston uutisia. 3 Liedon koulun oppilasta, Jokke, Yrsa ja Oskar, ovat päässeet mutanttitartuntojen jäljille. Myös paikallinen poliisi tiedottaa tietävänsä asiasta, jos jonkin moista. Ja muihin uutisiin. Talousjärjestö OECD:ssä toimiva lahjonnan vastainen ryhmä kehuu Suomen poliisin toimia kansainvälisissä lahjusjutuissa. Tunnustusta saavat useat toimintatavat. Voidaankin sanoa poliisin olevan lahjomaton. Hei, joku tulee. Tää tiedosto on näistä mutanteista. Mä arvasin, että Richman on kaiken takana. Meidän täytyy kertoa poliiseille tästä. Toihan on valvontakamera. Juostaan. Ai he yrittävät paeta Richmanilta. Siinä he eivät onnistu. Kauko-ohjattavat mutanttini hoitelevat teidät kyllä. Me pois. Niin Jokki, me hoidetaan tää.
Tiedon poliisi tiedottaa. Mutanttiepidemiaan on löytynyt vastalääke. Banaanin kosketus parantaa uhrit. Poliisi kehoittaakin käyttämään banaania. Mitä? Mutanttini on päihitetty. Minun on paettava. Hei, tuolla se on! Otetaan se kiinni! Miksi tässä aina käy näin?